välillä on vähän jotain kevyttä liikenteen taustameteliä, mutta nyt rupeaa kyllä olemaan desibelit niin kohdillaan, että alkaa sylettää. Tää jatkuu nyt tässä toista viikkoa ja joka aamu viimeistään 10 ahkerat kulmanpojat tulee töihin. Että morjesta pöytään. Meistä olisi ollut ehkä parempi, jos olisi esimerkiksi niinku ensin suunniteltu montako kerrosta tähän kiinteistöön halutaan ja sen jälkeen tehty ne kiinteistöt kerrokset. Ei! Olemme Taimaassa, me tehdään ensin tähän näin 7 kerrosta, jonka jälkeen me poistetaan niistä 1. Helvetin ketterää, mutta pikkusen tulee tosiaan meteliä. Ja siellä ihan varmuuden vuoksi täällä pihalla. Vittu mä sanon! Siellä ne sedät touhuu. Niin kuin ehkä huomaatte, niin jonkun verran